No niin, kiitos. Joo, me ollaan otsikoitu tämä meidän esitys tällä tavoin ihan tieten tahtoen systeeminen lastensuojelutoimintakulttuurin muutoksena lapsi- ja perhepalveluissa. Ja tällä otsikolla me halutaan niin kuin kertoa aika selvin sanoin se viesti, että tässä systeemisessä lastensuojelun toimintamallissa ja siihen kytkeytyvässä ajattelutavassa ei ole kysymys yksittäisestä menetelmästä tai yksittäisestä toimintamallista, vaan siinä on niin kuin kysymys tavasta organisoida lastensuojelun sosiaalityö uudella tavalla ja tuoda sinne myös uudenlaista ajattelua tai vahvistaa siellä sellaista vanhaa sosiaalityölle ominaista ajattelua, jota meillä aikanaan on sosiaalityössä ollut ja joka ehkä on matkan varrella vähän kärsinytkin. Tässä esityksessä me tosiaan yritetään nyt vastata siihen Annukan ja Lastensuojelun keskusliiton raportista nouseviin haasteisiin ja kuvata sitä, että miten tämä systeeminen työskentelytapa ja siihen liittyvät erilaiset ehdotukset työtä tukeviksi rakenteeksi ja osallisuuden vahvistamiseksi niin oikeasti edistää sitä hyvää lastensuojelua. Me kuvataan myös sitä, mitä on systeemisyys ja systeeminen lastensuojelu ja ehkä vähän perustellaan sitä, että miksi me ollaan vaan sitkeästi haluttu pitää kiinni tästä systeemisyyden käsitteestä niin kuin tässä monen vuoden aikana. Sitten me yritetään kuvata sitä, että mitä me pidetään tämmöisen systeemisen työskentelyn ytiminä siellä asiakastyössä. Ja niitä ytimiähän me ollaan nyt niin kuin rakennettu ja määritelty osana tätä systeemisen lastensuojelun kouluttajakoulutusta ja niitä tiimikoulutuksia, joita parhaillaankin viedään eteenpäin ympäri Suomea. Sitten me kuvataan myös sitä, että miten systeeminen työote voi uudistaa monitoimijaista työtä ja tuoda siihen moniammatilliseen verkostotyöhön ihan uudenlaista osallistavaa otetta ja semmoista jäntevyyttä ja laatua. Sitten me kuvataan jo alustavasti sitä, että millaista johtamista tarvitaan tämän muutoksen tueksi. Siitä me kuullaan iltapäivällä ehkä vähän lisääkin. Ja sitten me vielä kerrotaan sitäkin, että miten tämä systeeminen ajattelu luo perustaa aika monenlaiselle uudenlaiselle yhteiselle kehittämiselle, että se toimii eräänlaisena käyttöliittymänä sitten ja avautuu tavallaan moneen suuntaan sieltä muihinkin teemoihin. Mutta tästä me aloitellaan ja Nanna pääsee ekana vauhtiin. Joo. Pannaan kohille, nyt varmaan kuuluu, että se pysyy tässä. Joo, tosiaan me ollaan tässä nyt kuultu monenlaista esitystä tästä lastensuojelun tilasta tällä hetkellä meillä Suomessa. Ja nyt sitten mennään ihan tähän systeemiseen lastensuojeluun. Te varmaan olette suurin osa kuullut siitä, mutta palautetaan nyt ihan vielä tällainen kiteyttäen, että mikä se olikaan se systeeminen lastensuojelu. Ja sitähän on tosiaan Suomen THL ja LAPE muutosohjelma tuonut sieltä vuodesta 2016 alkaen. Ja mallin juuret on Englannissa niin sanotussa Hackney-mallissa, joka kehitettiin siellä niin kuin kohdattujen tämmöisten ongelmien, lastensuojelun ongelmiin vastaamaan. Ja nämä ongelmat on ihan samanlaisia, tutun kuulosia valitettavasti meillä Suomessakin. Eli sosiaalityön byrokratisoituminen ja ajautuminen kriisejä sammuttelevaan työotteeseen. Varmaan työskentelyn tehottomuutta oli ja sitten se työntekijöiden uupuminen ja sitä kautta varmaan sitten se vaihtuminen. Ihan noita, mitä on tullut tuossa aamunkin aikana esille. Suomeen on kehitetty nyt sitten tässä näiden vuosien aikana semmoinen Suomeen soveltuva malli, joka istuu tänne meidän kulttuuriin ja yhteiskuntaan. Ja ehkä semmoinen niin kuin yksi semmoinen niin kuin selkein ero, ja mikä on aika vahvakin niin kuin tähän brittiesikuvaan verrattuna, niin on se, että meillä on lähdetty semmoisen toimintamalliin, ehkä juuri tämän niin kuin vahvan dialogisen perinteen ohjaamana, että asiakkaat on niin kuin usein mukana niissä viikkotiimeissä. Ne on ihan siinä paikan päällä, ihan konkreettisesti osallistuvat siihen viikkotiimin kokoukseen. Tosiaan systeeminen toimintamalli on tapa niin kuin tuo sinne sen lapsen asioista vastaavan sosiaalityöntekijän
tueksi moniammatillisen tiimi, johon kuuluu myös perheterapeutti. Eli tämä malli tuo sen systeemisen ja perheterapeuttisen ajattelun ja välineet sinne lastensuojelun tueksi. Ja näitä viikkotiimejä ohjaa konsultoiva sosiaalityöntekijä, toimii puheenjohtajana. Hänen tehtävä on niin kuin varmistaa, että siellä kokouksessa edetään sen niin kuin sovitun ja hyväksi todetun semmoisen mallin mukaisesti. Ja hän myös tietysti varmistaa, että kaikkien mukana olevien ääni tulee tasapuolisesti kuulluksi. Sitten tuo yksi tuommoinen uusi rooli, mikä tämä systeeminen lastensuojelu on tuonut sinne, niin on tämä koordinaattori. Näissä tiimikokouksissa koordinaattori kirjaa sitä keskustelua, mutta hänellä on tosi tärkeä rooli myös sitten kokousten ulkopuolella. Että hänen tehtäväksi on ajatellut, että hän on semmoinen, joka huolehtii niistä kaikista käytännön juoksevista asioista. Eli sopii niitä ajanvarauksia, soittelee ympärinsä, milloin löydettäisiin yhteinen kokousaika esimerkiksi, tai varaa tulkkeja, tai sellaista niin kuin käytännön juttuja. Ja näin niin kuin on tarkoitus ja tavoite, että vapautetaan sille sosiaalityöntekijälle aikaa siihen asiakkaan kanssa tehtävää, ihan siihen niin kuin kohtaavaan ja suoraan muutostyöhön. Eli sosiaalityöntekijä, niin kuin tuossa oli Annukallakin sitä toivetta, että siinä alkuvaiheessa täytyy olla aikaa tutustua asiakkaaseen ja sitten jatkossa tietysti myös niin kuin olla se rinnallakulkija ja tuki siinä muutostyöskentelyssä. Sitten ollaan sisällöllisesti systeeminen lastensuojelu on tuonut, niin kuin, että se on huomio kiinnitetään ihmisten välisiin suhteisiin ja vuorovaikutukseen. Sen sijaan, että se ongelma nähtäisi jossain yksittäisessä henkilössä tai sen käyttäytymisessä. Ja tässä mallissa nostetaan keskiöön ihan selkeästi asiakas, joka on, niin kuin nähdään sen oman asiansa ja historiansa parhaana asiantuntijana. Työntekijöitä ohjataan semmoiseen avoimeen ja uteliaaseen kuuntelemiseen ja niin kuin oikein etsimään semmoisia erilaisia uusia näkökulmia ja ratkaisuvaihtoehtoja. Tämä on niin kuin osoittautunut ja onkin varmaan yksi niitä haasteellisimpia oppimisia työntekijöille, kun se haastaa ammattilaisia, että pitäisi niin kuin uskaltaa ja osata irrottautua siitä semmoisesta perinteisestä paremmin tietämisen positiosta. Eli tämä niin kuin siirtyminen systeemiseen lastensuojeluun, se on niin kuin toisaalta, tai tämä toimintamalli on toisaalta sitä lastensuojelun omaa työskentelyä jäsentävä toimintamalli, mutta samalla sen ydintä on pyrkimys monitoimijaisen ja moninäkökulmaisen, semmoisen niin kuin yhteisen ja eheän avun tarjoamiseen näille lapsille ja perheille. Ja tämä siirtyminen tähän toimintamalliin edellyttää myös, että niitä rakenteita oikeasti tarkastellaan ja uudistetaan semmoiseksi, että ne mahdollistaa tämän työskentelyn. Pitää pystyä järjestämään nämä tiimien koulutukset, sitten muodostaa semmoisia sopivan kokoisia tiimejä, joissa on nämä roolinmukaiset henkilöt paikalla. Ja tietysti mahdollisuus niihin säännöllisiin viikkokokouksiin. Ja tietenkin niin kuin se ihan ehdoton, tämä käytännössä työskentely, se on niin kuin tosi tärkeää, että ne asiakasmäärät saadaan kohtuulliseksi. Jos me puhutaan kohtaavasta ja asiakkaiden kanssa yhdessä tekemässä tehtävästä työstä, niin silloin täytyy olla mahdollisuus myös olla niiden asiakkaiden kanssa. No mä vielä sen verran tässä sanon, että meillä on ollut jotenkin semmoinen iloinen, ihan tässä varmaan nyt syksyllä, tässä loppusyksystä jotenkin huomattiin, että mikä on ollut ehkä semmoinen kivaa jotenkin löytö ja tulos tässä tämän kehittämistyön aikana. Me ollaan jotenkin nyt onnistuttu sanottamaan sitä, että mikä on sitä lastensuojelun ydintä ja laatua. Sitä, minkä avulla sitten, mikä on oleellista sen muutoksen aikaansaamisessa. Tämähän on tietysti myös sillä hirveän tärkeää, että se avaa uusia mahdollisuuksia sille vaikuttavuuden arvioinnille tämän työskentelyyn. Ja samaten niin kuin ollaan pystytty sanottamaan sitä, että me on puhuttu tosi paljon siitä asiakaslähtöisyydestä ja osallisuudesta pitkään aikaa, mutta nyt on niin kuin löydetty niin tietenkin sanoja
sitä, että mitä se oikeasti on ja myös ennen kaikkea, että miten sitä konkreettisesti siellä työskentelyssä kun pystytään tukemaan ja niin kuin pitämään esillä. Ihan siellä konkreettisia välineitä ja sanoa. Päivi jatkaa näistä ytimistä kohta, mutta nyt me katsotaan, päästään katsoa ja kuulee, miten Helsingissä on lähdetty toteuttamaan tätä systeemistä. Oliko se Maunulasta? Joo. Hetkinen, nyt pitää vähän tässä, mihin ne on hävinnyt ne meidän tota? Ei ne ole hävinnyt varmaan sieltä, näyttäisi jotain tulee. Tuutko auttaa, Anni? Ja millä lailla meillä olisi hyvä niin kuin sitä, mitä missä herää, niin sitten vielä asiakkaille ja mitä asiakkaat taas siitä. Lapset ja vanhemmat sanoivat, että tämä on ollut voimaannuttavaa, tämä on ollut niin kuin tosi hyvää ja meitä on kuunneltu hyvin. Niin se on kuitenkin sitten semmoinen, mikä on aina katsottu, että se on ihmissuhdetyössä semmoinen niin kuin tärkeä asia. Sen verran ollaan yhteistyökumppaneita otettu sitten mukaan noihin asiakastapauksiin, niin kuin verkostoihin tiettyihin tapauksiin, mutta se ei ole vielä riittävän systemaattista, että se on varmaan se, mitä seuraavaksi pitäisi sitten ilman muuta laajentaa. Vielä isolla joukolla, jossa oli siis myös verkostoja mukana, ei pelkästään niin kuin meidän omat työntekijät, meidän oma tiimiä, vaan sitten oli vähän niitä ulkopuolisiakin, niin päästiin niin kuin semmoiseen ehkä yhteiseen jaettuun ymmärrykseen ja sitä kautta myöskin sitten myöhemmin ihan ratkaisuihin hänen elämässä. Eli se on semmoinen tosi palkitseva. Joo, perinteisesti niin kuin onnistuminen sosiaalityöntekijöille tulee aika paljon just siitä, että on tosi vaikeat ongelmallisia tilanteita. Ja sitten kun niitä päästään niin kuin ratkaisemaan ja saadaan hyviä tuloksia niin kuin perheen ja lasten kannalta, niin siitä tulee sitä onnistumista. On oleellista nimenomaan se, että miten me kohdataan, minkälainen suhde meille tulee, miten toinen tulee kuulluksi ja ymmärretyksi. Niin mä ajattelin, että tämä niin kuin tämmöinen systeeminen työote tai suhdeperustainen työote on mun mielestä nimenomaan siinä erittäin niin kuin hyvä. Ja oikeastaan niin kuin itse jotenkin ajattelin, että tämä on just sitä, mitä lastensuojelussa tarvitsisi olla. Tämä on kuitenkin, mä tykkään, että tuo semmoisia niin kuin uusia asioita lastenvapahuoltoon, mitä mä oon itsekin aina halunnut kehittää. Et mä jo mielelläni jotenkin ajattelin, että ei tarvitsisi käyttää sanaa pilotti, vaan puhuttaisiin, että meillä on tämä systeeminen työote. Et millä lailla niin kuin tavallaan jo peruspalvelussa ehkä tämmöinen samanlainen työote, joka niin kuin on tämmöinen systeeminen, suhdeperustainen työote, jolla on niin kuin tämmöistä yhteistoimijuutta niin kuin asiakkaiden kanssa ja toisten verkostojen kanssa. Että miten se pitäisi itse asiassa kattaa koko meidän niin kuin palvelujärjestelmää? Kyllä mä jotenkin toivoisin, että peruspalveluihin enemmän satsataan. Ja paljon mietityttää nykyään, että tuntuu, että vanhemmille ja lapsille se on yhä vaan haasteellisempaa. Että haluaisin nähdä, että lastensuojelu ei tulisi näin paljon niin kuin asiakkaita ja perheitä. Jos ajatellaan, että meillä on nyt tämä perheterapeutti ja koordinaattori, ja sitten me noudatetaan tämmöistä systeemistä tiimiä, tai meillä on aina se meidän systeemisen työotteen tiimi, niin en ainakaan, ne on semmoisia, mitkä kyllä haluaa säilyttää jatkossakin. Ja ehkä mielellään niin, että lisätä, saada ehkä enemmän koordinaattoreita, joista on ihan niin kuin siinä käytännössä ihan konkreettista niin kuin hyötyä monissa asioissa. Ja sitten totta kai sitä perheterapeutinkin näkökulmaa haluaisi niin kuin jopa niin, että se olisi mahdollista olla työparina joissain asiakastilanteissa. Et mä kyllä itse jotenkin ajattelen niin, että tämä olisi niin kuin se, mitä pitäisi viedä eteenpäin. Tämä vaatii aikaa, lisää koulutusta ja vähän tämmöistä jatkuvaa kouluttautumista. Mutta miten me saadaan niin kuin koko organisaatio, niin jos Helsinki miettii, niin koko meidän niin kuin lastensuojelun organisaatioita ja muita toimijoita mukaan tähän. Että siitä tulisi tämmöinen yhteisesti jaettu niin kuin orientaatio. Kyllähän johto on antanut vihreätä valoa, että nyt täällä Maunulassa ja Vuosaaressa jatketaan ja sitten koulutukset jatkuu ja kouluttajia koulutetaan ja sitten seuraavaksi kouluttajat alkaa kouluttaa niin kuin esimiehiä kaikissa avohuollon niin kuin toimipisteissä, avohuollon tiimeissä, että siinä mielessä tällä hetkellä näyttää kyllä tosi hyvältä.
No niin, siinä kuultiin vähän Helsingin kokemuksia ja nyt tosiaan mä yritän lyhyesti kertoa siitä, että miten me ollaan jäsennelty näitä niitä systeemisen työskentelytavan ytimiä ihan siellä asiakastyön tasolla. Ja ehkä voisi ensimmäisenä sanoa, että ihan niin sosiaalityö kuin tämä systeeminen ajattelu, ne perustuu semmoiselle ajatukselle, että yksilön ominaisuudet, eli se tapa toimia ja ajatella ja jopa ne erilaiset oireet ja mitä ihmisillä on vaikeuksia, ne rakentuu vuorovaikutuksessa. Ja ihmiset rakentuu, muovautuu itsekseen suhteessa perheeseen ja lähiyhteisöön ja laajempaankin yhteiskuntaan ja kulttuuriin. Ja ihmisen ajatteleminen tälleen perustavalla tavalla relationaaliseksi, tämmöiseksi suhteissa muotoutuvaksi, luo tosi vankan perustan tälle systeemiselle ajattelulle myös sosiaalityö ja lastensuojelun perustana. Että jos me kerran tullaan sellaisiksi kuin mitä me ollaan suhteessa, niin myös se muutos on mahdollinen, niitä suhteita ja niissä rakentuneita kokemuksia ja uskomuksia ja identiteettiä ja toimintatapoja tutkimalla. Ja kun meillä on tällainen lähtökohta tähän asiakastyöhön, niin jo pelkästään tällä näkökulmalla systeeminen ajattelu purkaa sellaisia yksilöllistäviä ja patologisoivia ajattelutapoja. Eli me ei ajatella, että yksilön tarvii tuntea häpeää siitä, minkälaisessa tilanteessa hän on, koska se, minkälaiseksi hän on rakentunut, niin on rakentunut yksilön ja yhteisön välisessä suhteessa. Tässä systeemisessä työotteessa työntekijälle ja tiimille ei riitä pintatasolla liikkuminen. Esimerkiksi, että selityksenä perheen tilanteelle on, että ongelmat johtuu vihaisesta isästä tai juovasta äidistä. Systeemisyydessä asetutaan tutkimaan, että mitä on sen päälle näkyvän käytöksen, tavallaan tuon jäävuoren huipun pinnan alla. Mitä siellä näkyvän käytöksiä ongelman taustalla on, millaisia kokemuksia, aikaisempia kokemuksia ihmissuhteista, millaisia niin kuin elämän varrella muotoutuneita uskomuksia, millaisia konkreettisia olosuhteita, taloudellista vaikeutta, sairautta ja niin edelleen. Millaisia tulkintoja itsestä ja omasta perheestä. Ja tässä systeemisessä työtavassa ajatellaan, että se mitä ihmiset tekee ja miten ne toimii, niin se nähdään yrityksenä selviytyä ja tällaisena ratkaisupyrkimyksenä. Tulla toimeen jonkun elämässä vaikean asian tai hankalan tilanteen kanssa. Ja sillä tavalla tämä systeeminen tapa lähestyä perheitä ja heidän tilanteita purkaa sitä syyllisyyttä ja häpeää. Ja on yksi vastaus tähän haasteeseen päästä irti häpeästä lastensuojelussa. Se siirtää katsetta yksilöistä, yksilö- ja läheisverkostoon sekä yksilö- ja yhteisön välisiin suhteisiin. Ja tarkasteltavaksi ei tässä yhteydessä oteta vain perhesuhteita, vaan suhteet hyvin laajasti. Ollaan kiinnostuneita myös siitä, millaisia kokemuksia vaikkapa koulu- tai päiväkotilapselle tuottaa. Ja erityisen kiinnostunut pitäisi olla siitä, että millainen kokemus minä itse työntekijänä olen tälle perheelle ja lapselle. Haaste ajattelutavan muutokseen, mikä tuossa näkyy, ja uusiin kokeiluihin ei tässä systeemisessä ajattelussa ollenkaan koske vain vanhempia ja perheenjäseniä, vaan ennen muuta työntekijöitä, ammattilaisia lastensuojelussa ja koulussa ja tiimeissä ja verkostoissa. Voi sanoa, että tämän systeemisen työn ytimet on sisäistetty silloin, kun työntekijän ja tiimin ehkäpä tärkein kysymys on se, että miten minä voin toimia ja ajatella arvostavasti, suhdetta luoden ja uteliaasti, ollakseni just tälle lapselle ja perheelle niin hyvin avuksi kuin mä pystyn. Hyvään lastensuojeluun kuuluu inhimillinen ammatillisuus, osallisuus ja häpeästä irti pääseminen, niin kuin siinä Lastensuojelun keskusliiton raportissa todettiin. Systeemisen ajattelun sisäistäminen lastensuojelun työskentelyssä vahvistaa näitä kaikkia. Ammatillisuus on perustaltaan tässä systeemisessä työotteessa oikeastaan semmoista systematisoitua ja varmistettua inhimillisyyttä. Sille on tässä tavassa luotu niitä rakenteita, mitä Annukka peräänkuulutti. Kaikki siinä työskentelyssä lähtee siitä, että ihmisiä lähestytään kunnioittavasti heidän toiveita ja ajatuksia kuunnellen. Ja pohjana on ajatus ja arvo, että kukaan ei valitse sitä, millaisiin olosuhteisiin syntyy ja mitä elämä tuo koettavaksi.
Kaikki yrittää vaan selviytyä parhaansa mukaan omissa olosuhteissaan. Ja tällä tavalla häpeän tilalle voidaan luoda uusi näköala omaan tilanteeseen ja uusi näköala tulevaisuuteen. Ja tuossa kuvassa on sitten listattu niitä ihan konkreettisia semmoisia työtä ohjaavia periaatteita ja myös semmoisia taitoja, joita siellä tiimikoulutuksissa pidetään keskiössä ja pyritään vahvistamaan. Seuraava. Oho, siellä on vähän hyppinyt sanat, mutta ei haittaa. Joo, tosiaan tuossa on jo monen kertaan mainittu, että meillähän on täällä nämä lapsiperheet, niiden elämässä on paljon muitakin palveluja. Siellä on vähintäänkin varhaiskasvatusta, koulua, neuvolaa, perusterveydenhuoltoa. Ja sitten tietysti kun ollaan siellä lastensuojelussa, ne tilanteet on pääsääntöisesti on niin kompleksisia, että siellä on monenlaisia erityispalveluita mukana. Ja aikuisten palveluita tietysti, vanhemmatkin pitää huomioida. Ja tokihan verkostotyöskentely on ollut jo pitkään ihan semmoinen niin kuin oleellinen osa lapsiperhepalveluita. Sitä on tehty jo vuosia ja tiedetään, että näin täytyy toimia. Mutta kuitenkin meillä on, niin kuin me tiedetään myös se, että ihan mikä tahansa yhteenkokoontuminen ei niin kuin semmoisena tuo vielä mitään positiivisia muutoksia sen perhe-elämään. Käytännössä joskus voi olla jopa toisinpäin sen kokemus sen verkostotapaamisen jälkeen. Meillä on kuitenkin nyt ajatus, että tällä systeemisellä työskentelyotteella voidaan lisätä myös sen verkostotyöskentely ja yhdessä tekemisen vaikuttavuutta. Käsitteenähän se systeemisyys, se tarkoittaa, niin kuin, että asiaa tai ilmiötä tarkastellaan semmoisena erilaisista osista tai osasysteemeistä muodostuvana kokonaisuutena, jossa niin kuin kaikki vaikuttaa kaikkeen. Eli lapsiperheiden kohdalla tarkoittaa, että se lapsi on osa sitä perheensä systeemiä, johon taas linkittyy näiden vanhempien suvut ja ystävät, työpaikat. Ja sitten on niin kuin tärkeää huomata myös se, että ne työntekijät, jotka lapsen kanssa ja perheen kanssa työskentelee, niin hekin on osa sitä systeemiä, sen perheen kokonaista sitä systeemiä. Mikä siis tarkoittaa, että niin kuin kaikkien, jokaisen työntekijän niin kuin toiminta, puhumiset ja suhde siihen perheeseen on merkityksellinen. Muutos yhdessä kohdassa siellä systeemiä, vaikka yhdessä suhteessa, voi aiheuttaa muutoksen niin kuin moneen muuhunkin kohtaan siellä, siinä kokonaisuudessa. Me ollaan kuultu tuolla koulutuksissa ihanaa esimerkkiä esimerkiksi siitä, miten kun isä ja opettaja tämmöisen tiimipalaverin jälkeen jotenkin siellä isolla työllä saatiin laukeamaan se heidän niin kuin tilanne, niin se oli niin kuin ihan semmoinen muutoksen tekevä sit koko jutulle, että tuntui, että asiat lähtivät loksahtelemaan kohille. Tällä systeemisellä lastensuojeluun kiinnittyvällä verkostotyöllä ja sillä kokousrakenteella pyritään varmistamaan, että nämä lapsen ja perheen kanssa toimivat ammattilaiset työskentelevät samaan suuntaan. Ja sen yhteisen suunnitelman avulla pyritään niin kuin hyödyntämällä se asiakkaan omaa kokemusta ja tietoa siitä tilanteesta, niin löytämään ja yhdessä sopimaan, että mitkä muutostarpeet on juuri sillä hetkellä niitä keskeisimpiä ja kiireisimpiä. Ja mitkä palvelut ja työntekijät sen myötä sitten ovat ne, kenen kanssa kannattaa aloittaa työskentely. Kun pysähdytään tällä yhdessä ja rauhassa tutkimaan, että mitkä ne on ne semmoiset syyt siellä näkyvän ongelman ja oireen taustalla, niin vähennetään semmoista, niin kuin, että meillä nyt valitettavasti uskallan väittää, että välillä on vähän sattumanvaraista ja semmoista kokeilevaakin palveluohjausta, joka ei aina ihan osu oikeaan. Että esimerkiksi niin kuin perhetyö, niin hyvä palvelu kuin se onkin ja sitä paljon pyydetään, mutta se ei vaan ole aina se oikea lääke joka tilanteessa. Kun varmistetaan asiakkaan osallisuus ja edetään niin kuin sitä asiakasta kuunnelle ja pienin askelin sillä pala kerrallaan,
niin me tuetaan myös sen asiakkaan motivoitumista ja sitoutumista siihen muutostyöskentelyyn. Siihen on helpompi sitten lähteä mukaan. Ja sitten kun tarkastellaan palveluja systeemisenä kokonaisuutena, niin silloin on tietysti myös mahdollista purkaa niitä päällekkäisiä palveluita. Asiakkaan kannalta se tarkoittaa tietysti, että jotenkin niin kuin vähennetään sitä kuormitusta, mitä oikeasti meillä on tosi paljon innokkaita työntekijöitä ja palveluja, ja välillä se niitä saattaa olla päällekkäin niin monenlaista, että asiakas ihan oikeasti tuntuu, että hänellä menee voimavaroja selviytymiseen niin kuin sen palvelujärjestelmän kanssa. Tällä yhdessä tekemällä niin vapautetaan asiakkaaltakin ja myös ottamalla sitä koordinaatioroolia siitä palvelukokonaisuudesta, niin asiakkaalle jää sitten siihen oikeaan niin kuin muutostyöhön paremmin resurssi. Ja tietenkin tämä palvelujen niin kuin palvelupaletin sillä järkeistäminen ja yhteinen koordinaatio, niin organisaation kannalta se tarkoittaa ihan konkreettisesti sekä resurssien että kustannusten säästöä. Joo, seuraavaksi me puhutaan pikkusen tuosta johtamisesta. Mainitsit muuten tuon uimarata ja leirinuotio, että minkä takia meillä on kuvissa tuollaiset? En tainnut mainita, mutta se liittyy juuri siihen, että tässä uimaratamallissa mennään niin kuin kovaa vauhtia tehokkaasti eri palvelut eteenpäin ja hoitaa sitä omaa asiaansa. Eikä välttämättä muista katsoa sinne radan toiselle puolelle. Ja tuossa sitten tuo pysähtyminen ja kuunteleminen kuvaa tätä systeemisen työskentelytavan ajatuksia, joista tuossa on jo kerrottu. No niin. Mä en tällä kuvalla halua loukata ketään. Tämä ei ole Suomesta ollenkaan tämä kuva, mutta tämä jotenkin kuitenkin puhutteli mua, kun mä aloin miettimään tätä laadukkaan lastensuojelun mahdollistamista tämmöisenä organisaatiotason systeemisenä kokonaisuutena. Ja mä oon jo pitkään jotenkin lainannut semmoisen englantilaisen sosiaalityön professori Eileen Munron sanoja, kun hän on todennut, että hyvän palvelun subjekti on organisaatio eikä yksittäinen työntekijä. Ja mä ajattelen, että johtajat on ihan hirveän keskeisessä roolissa sen asiakastasolla tapahtuvan hyvän mahdollistamisessa. Ja kaikki myötätunto johtajille meidän nykyisessä palvelujärjestelmässä kunnissa tai kuntayhtymissä. Johtajat toimii tosi monimutkaisessa organisaatiossa. Se ympäristö ja se johtamisen maasto on erittäin kompleksinen ja turbulentti. Ja siellä tapahtuu koko ajan vaikka mitä. Ja siellä vaaditaan erilaisia näyttöjä kustannustehokkuudesta ja haastetaan johtajia kehittämään aika monenlaisinkin suuntiin, ja välttämättä aina ne niin kuin johtamisaloitteet ei niin kuin kumpua siitä, mitä se johtaja itse pitää tärkeänä tai minkälaisia viestejä hän saa sieltä asiakastyöstä, vaan niitä tulee sitten paineina muualtakin suunnalta. Mut me ehkä ollaan ajateltu täällä systeemisen lastensuojelun suunnalla, että semmoinen viimekätinen mittari kuitenkin johdon onnistumiselle kaikissa julkisissa palveluissa on se, että miltä se asiakastyö näyttää. Ja varmaan tämän nyt valtaosa johtajista allekirjoittaa. Tämä systeemisen toimintamallin työskentelytavan ytimet perustuu tutkimukseen. Et kun tässä suositellaan tiettyjä lähestymistapoja ja tiettyä rakennetta ja tietynlaista toimintakulttuuria, niin sillä on vankka tutkimusperusta sekä tämän systeemisen mallin ja perheterapian, erityisesti perheterapian pitkässä perinteessä ja ehkä myös laajemmin semmoisessa niin kuin psykososiaalisen tuen tutkimuksen perinteessä, josta psykoterapia ja tutkimus on ehkä kaikkein vahvia. Tähän toimintatapaan on rakennettu kaikkia näitä elementtejä tosi vahvasti mukaan. Meillä ei vielä ole Suomesta tämmöistä vankkaa systemaattista tutkimustietoa, mutta sen kokemustiedon perusteella, mitä meille on tästä mallista jo kertynyt, meidän vahva hypoteesi on se, että silloin kun tämä toimintamalli toimii siten, kun sen on tarkoitus, niin vaikutuksia alkaa näkyä. Esimerkiksi tällaisia on noussut esiin, että asiakaspalaute paranee, niin kuin kuultiin tuosta Helsingin esimerkistä. Työhyvinvoinnin on koettu vahvistuvan. Osittain on jo merkkejä vaihtuvuuden vähentymisestä sosiaalityössä.
jossain organisaatiossa kerrottiin, että valituksia tehdään vähemmän niiltä alueilta, missä tämä systeeminen toimintamalli on käytössä. Ollaan kuultu myös pienimuotoisia merkkejä sijoitusten tarpeen vähenemisestä. Meillä on vielä tietysti tutkimuksella niin kuin paljon tehtävää siinä, että me oikeasti aletaan osoittaa tämän toimintatavan niin kuin erilaisia vaikutuksia, mutta jotain on jo nähtävissä. Tällainen organisaation monitasoisuus ja osin tämmöiset ennakoimattomatkin muutokset on johtajan arkeen, mutta me ollaan ajateltu, että se suunta pysyy tämmöisen organisaatiohälyn keskellä johtajilla vahvana, kun se huomio pysyy siellä ytimessä. Tässä on tämmöinen sipulimetafora, että organisaatio on kuin sipuli ja siellä on monta kerrosta, mutta siellä sipulin ytimessä on se laadukas vaikuttava ruohonjuuritason työ, ne hyvät kohtaamiset ja kaikki se. Ja johtaminen on vähän niin kuin tämän sipulin kuorimista ja usein se johto joutuu tosiaan operoimaan siellä sipulin uloimilla tasoilla siellä talouden ja hallinnon teemoissa ja sieltä ei niitä paineitakaan puutu. Mutta tällaisia niin kuin käytännön oppeja siitä, että miten johtaja voi kyetä niin kuin vahvistamaan sitä ydintä, niin on tässä matkan varrella jo kertynyt muun muassa Mäntsälästä, jossa Arja Tolttila on pitkään tehnyt tätä systeemistä lastensuojelun organisaatiotasolla, mutta myös muista organisaatioista. Ja tässä nyt muutaman tämmöisen käytännön opin näytän teille. Ja tosiaan tästä johtamisesta meillä on sitten tulossa vähän perusteellisempaakin ajattelua ja ohjeita. Mitäs tuolle tapahtuu? Painoit jotain väärin. Joo. Elikkä ihan tällaisia perusoppeja tästä johtamisesta. Tämä ei ole mitään rakettitiedettä ollenkaan, mutta johtajan tarvii luoda yhteinen tahtotila. Eli nimenomaan se painosanalla yhteinen täytyy johtaa siten, että se halu tehdä sitä muutosta tähän suuntaan on aidosti keskusteltu henkilöstön kanssa, että sitä ei ylhäältä kaadeta mihinkään. No, jos se johtaja itse sitoudu ja innostu, niin kyllä hänen on tosi vaikeaa myös itse innostaa ja sitoutua muita. Ja sen takia olisi tosi tärkeää, että johtajat tuntee hyvin tämän toimintamallin. Ne niin kuin ymmärtää perin juurin, että miksi tämä on kannatettava ja miksi näin kannattaisi toimia. No sitten tämä liittyy ehkä tuohon ensimmäiseen. Että kun sitä toimintamallia ja ajattelutapaa lähdetään tuomaan omaan organisaatioon, siellä on aina niitä omaan kontekstiin liittyviä erityispiirteitä ja se on otettava huomioon. Voi olla isoja välimatkoja ja on iso tai pientä väestöpohjaa ja on metropolialuetta ja syrjäkyliä ja monenlaista. Ja se täytyy jotenkin sitten kontekstitietoisesti ja yhdessä niitä arkea tuntevien ihmisten kanssa tuoda sitten sitä toimintatapaa sinne omaan organisaatioon. No sitten on tärkeää, että johtaja tunnistaa myös tämän mallin ydinelementtejä ja niitä me ollaan tänä syksynä määrittelemässä sellaisella uudella julkaisulla, joka näitä ydinelementtejä myös kuvaa, mutta yksi tärkeä on tämä tiimirakenne. Eli se, että on se tiettyjä rooleja sisällään pitävä systeeminen tiimi ja tähän kuuluu myös se, että se tiimi oikeasti kokoontuu viikoittain ja että sillä on selkeä ja jäntevä rakenne. Ja joku meidän koulutuksessa kuvasi, että se tiimi on vähän niin kuin semmoinen sukelluspuku, että kun sinne jäävuoren uumeniin sukellellaan, niin tarvitaan tietty varustus ja se tiimi varustaa työntekijöitä sitten katsomaan niitä pinnanalaisia asioita. No sitten voisi ajatella, että systeeminen johtajuus edellyttää myös vaikuttavuuden johtamista. Ja koska vaikutukset syntyy siellä kasvokkaisissa kohtaamisissa, ihan siellä ruohonjuuritasolla, niin systeemisen johtajan pitäisi olla tosi kiinnostunut siitä, että onko ne vaikuttavat ytimet käytössä. Eli se tiimikeskustelujen systeeminen laatu ja sellaiset elementit kuin myötätuntoisuus tai se jaetun ymmärryksen rakentuminen yhdessä asiakkaiden kanssa siellä asiakastyössä. Ja niitä on määritelty näitä vaikuttavan asiakastyön ydinelementtejä näissä meidän koulutuksissa ja niitä siellä yritetään vahvistaa. No sitten on tämä kysymys näistä voimavaroista. Eli se vaativa työ on todella resurssoitava oikein ja meidän konsultoivien sosiaalityöntekijöiden kyselyssä, josta me kerrotaan lounan jälkeen enemmän, niin kyllä nousi nämä asiakasmäärät aika usein semmoisena niin kuin isona haasteena tämän niin kuin toimintamallin käytännön toteuttamiselle. Sitten ehkä tekisi mieli sanoa tällainen, että luot työrauhaa ja suojele tiimejä turhalta turbulenssilta ja
tämä ehkä liittyy semmoiseen havaintoon, että meidän organisaatioissa on paljon meneillään sitä monen suuntaista kehittämistä ja politiikkaohjelmatkin ja tämmöinen kansallinen ohjauskin on välillä vähän ristiriitasta ja jännitteistä ja sitä asiakastyötä vedetään moneen suuntaan ja jotenkin sellaisen niin kuin asiantuntevan johtajan pitäisi jotenkin tunnistaa, että mikä on oleellista siellä laadukkaassa vaikuttavassa lastensuojelutyössä ja toimii vähän semmoisena suojamuurina sen asiakastyötä tekevän tiimin ja ihmisten ja sitten sen niin kuin organisaation välillä, joka joskus on aika hälyinen ja vähän jännitteinen ja ristiriitainen. No sitten tässä systeemisessä työotteessa tosi keskeistä on se osaamisen vahvistaminen. Mä ajattelen silleen ja ajatellaan ehkä tässä laajemminkin, että ei se osallisuutta vahvistava asiakastyö ole pelkästään arvo. Se on tosi paljon sitäkin, mutta se on myös taitoa. Se on niin kuin kykyä miettiä, että miten mä tässä niin kuin jännitteisen perustehtävän äärellä kuitenkin pystyn toimimaan asiakkaita valtaistavasti ja voimavaroja vahvistavasti. Et siinä niin kuin tarvitaan myös osaamista ja sitä pitää jatkuvasti kartoittaa. No johtajatkaan ei saisi jäädä yksin. Mä en muista, kuka filosofi on sanonut, että 5 ihmistä voi muuttaa maailman. Ja jos johtaja löytää sieltä omasta organisaatiosta 5 kumppania vaikka eri toimialoilta, niin varmasti voi muuttaa myös yhden organisaation. Paikallinen ja alueellinen johtaminen on tosi tärkeää tämän muutoksen aikaansaamiseksi. Sen takia myös johtajien kannattaa löytää itselleen ne tukijoukot sieltä omista verkostoista. Ja sitten tuo näkyykö kokonaan, mutta täällä on semmoinen lause lopussa, kun pysyy muutoksen tukena johdonmukaisesti ja pitkäjänteisesti. Ja tässä kun ollaan tätä mallia viety eteenpäin, niin välillä tulee hirveän semmoisia niin kuin vahvoja paineita kentältä ja erilaisista organisaatioista. Meidän pitäisi nyt pystyä jo sanomaan, että miten vaikuttavaa ja kustannustehokasta tämä nyt on. Mutta jotenkin ajattelen, että sitä tullaan kyllä sitä näyttöä saamaan ennen pitkää, mutta siihen menee tietty aika ja nyt pitäisi jotenkin niin kuin rauhallisesti ja jämäkästi pysyä valitsemallaan tiellä, niin että päästään oikeasti osoittamaan myös sitä vaikuttavuutta. Katsotaan me nyt se asiakasvideo tässä kohtaa. Katsotaan. Joo. Eli meillä on päästy kuulemaan, pääsette kuulemaan ihan asiakaskokemuksia semmoiselta pariskunnalta, jotka on päässyt tämmöiseen systeemiseen työskentelyyn mukaan. Kyllähän se itselle tuo paljon niin kuin turvaa, kun se työporukka on niin kuin moniammatillinen, on monenlaista osaajaa eri puolilta, saa monenlaisia niin kuin mahdollisimman monipuolista näkökulmaa niin kuin eri osaajilta. Että niin kuin, ne on niin isoja asioita niin kuin itsellekin nämä, kun lasten asioista on kyse ja omasta elämästä, että niin kuin, ne on monesti semmoisia, että ei tule. Nimenomaan niitä tosi monesta eri suunnasta. Niin kun tulee niin vahvasti se tunne, että se lapsi on siinä keskiössä. Ja niin kun kaikki tehdään sillä porukalla, me plus koko lastensuojelun niin kun työyhteisö, niin tehdään sen lapsen eteen sitä hommaa. Niin, se on tosi tärkeää. Aidosti se tunne, että kaikki niin kuin on saman asian puolella ja tekee saman asian eteen töitä. Ja niin kuin, että siellä ei tule semmoista tunnetta, että kuka on ketään vastaan tai on jotenkin. Että se on ollut tosi mahtavaa, että niin kuin kokee, että oikeasti niitä asioita niin kuin
vedetään ja puhalletaan yhteen hiileen ja mennään niin samaan asiaan eteen, tehdään työtä. Ja tuo on mun mielestä toiminut niin valtavan hyvin, että itsellä on jonkin verran kokemusta niistä kaukaisista aiemmista ajoista, kun ei tällaista vielä ollut, että ne oli kyllä aika ankeita ja siellä oli taas sitten se tunne, että niin, että siellä ei ollut mitään tekemistä sillä omalla mielipiteellä tai sillä, että mitä itse haluaisi ja sitten justin palaverikin kaikki, niin tuntui, että ne on niin jo etukäteen omasta puolesta päätetty kaikki asiat, että se oli aivan sama, miten sä niin vastasit tai mitä sä sanoit, niin nykypäivänä se on aivan toisin, että sä voit niin oikeasti vaikuttaa niihin itse ja me yhdessä tehdään ja mitä palaverita ja asioita ei käy ennen kuin sulta kysytään tai sä oot mukana niissä tai tälleen, että se on niin todella, todella mahtavaa. Meidän perheen henkilökohtaisessa prosessissa niin tuntuu, että kaikki on mennyt niin kuin just niin kuin pitää. Se on ollut semmoista puoli ja toisin niin kuin hirvittävää avointa ja luottamuksellista kaikki. Meillä ei tässä nyt enää ole oikeastaan paljon jäljellä, mutta tällä palapelikuvalla halusin jotenkin kuvata sitä, ensinnäkin kertoa vähän, että mitä kaikkea meillä on virinnyt tämän systeemisen lastensuojelun rajapinnoilla tai jotenkin jopa jotenkin yhteistyössä meidän kanssa. Että me ollaan tosi iloisia siitä, että semmoinen yleinen tuntuma niin kuin tässä meidän toimintaympäristössä näyttää olevan se, että tämä systeemisyys herättää tosi paljon kiinnostusta. Ja nyt meillä on esimerkiksi tuon Turun yliopiston ja Itä-Suomen yliopiston ja osittain myös sitten näihin kytkeytyvän ammattikorkeakouluverkoston kanssa vireillä tämmöinen niin kuin käynnistys sille, että mitä se systeemisyys voisi merkitä tämmöisessä yliopisto- ja ammattikorkeakouluopetuksessa. Niin ja siis tämä ammattikorkeakouluverkosto, siis ne henkilöt, jotka vastaa sosionomikoulutuksessa, niin on tässä itse asiassa aika laajasti mukana ja siellä on semmoinen pieni työryhmä, muun muassa tuon Päivi Rinteen, joka on Seinäjoen ammattikorkeakoulusta johdolla miettimässä, että miten tämmöinen systeemisyys voisi näkyä sosionomikoulutuksen opetussuunnitelmissa, ihan siis valtakunnallisestikin. Ja siellä viritellään semmoista työelämälähtöistä kehittämishanketta ja lähdetään miettimään niin kuin tämä systeemisyyttä rajapinnoilla myös esimerkiksi koulun sosiaalityössä tai sijaishuollossa. Sitten meidän omasta yksikössä on käynnistynyt tämmöinen tosi laaja Barnahys-hanke, joka kehittää niitä lapsiystävällisiä toimintatapoja niissä tilanteissa, kun lapsiin kohdistuu se rikosepäily ja siihen liittyvä tutkinta. Ja osana tai tämän hankkeen yhteydessä lähdetään myös pian mallintamaan tämmöistä niin kuin lastensuojelun muutostyön työotetta näihin lapsen kaltoinkohtelutilanteisiin. Ja tarkoituksena olisi tuottaa tämmöinen suhdeperustainen ja lapsikeskeinen käytäntösuositus näihin kaltoinkohtelutilanteisiin siten, että se kytkeytyisi osaksi tätä isoa Barnahys-kokonaisuutta ja sillä tavalla saataisiin niin kuin myös tämän teeman ympärille semmoinen iso ehyt kokonaisuus. No, sitten me ollaan pidetty työpajaa tuon HOPS-perhekeskuskehittämisen kanssa meidän omassa yksikössä THL:ssä. Vedetään semmoista perhekeskuskehittämisverkostoa ja me ollaan nyt jo käynnistetty semmoinen yhteistyö heidän kanssa siitä, että miten tämä systeemisyys, mitä se voisi tarkoittaa siellä perhekeskuksissa. Sitten meillä on hirveän kiva ja kiinnostava juttu menossa Helsingin perusopetuksen oppilashuollon ja perusopetuksen oppilaitosten kanssa siitä, että mitä voisi olla tämmöinen systeeminen ihmissuhdeperustainen hyvinvointityö koulussa ja siinä on yhteistyössä kehittäjäkumppaneina olleet tosi aktiivisesti nämä Helsingin perusopetuksen koulukuraattorit. Ja meillä on semmoisia valmennuksia parhaillaan menossa, mihin osallistuu sitten kouluista yhteisöllisiä oppilashuoltoryhmiä opettajilla vahvistettuna. Ja se on tosi, tosi mielenkiintoista uutta tekemistä tämän systeemisyyden ympärillä. Sitten me ollaan ajateltu, että lastensuojelujärjestöjen ja muidenkin järjestöjen kehittämistyö on tosi hienosti kytkettävissä tähän systeemisyyteen. Me tiedetään, että esimerkiksi Ensi- ja Turvakotien liitto kehittää sitä vaikeisiin huoltoriitoihin kiinnittyvää hanketta. Ja me ajatellaan, että esimerkiksi siihen työhön systeemisellä työotteella voisi olla paljon annettavaa. Ja
Lastensuojelun keskusliiton kanssa ollaan pikkusen jo lähdetty miettimään sitä, että miten me voitaisiin yhdistää voimia näiden hyvien tekojen niin kuin aikaansaamiseksi ja esiin tuomiseksi, jotka ylipäätään voisi näitä hyvää lastensuojelua vahvistaa. Systeemistä lastensuojelua, sen vaikuttavuutta tutkitaan. Elina Aaltio Jyväskylän yliopistosta tekee tähän liittyvää väitöskirjatutkimusta ja tutkimukselle rakennetaan edellytyksiä myös ihan THL:n sisällä. Sitten me ollaan tietoisia siitä, että tämmöinen Solutos Oy-niminen sähköisten tietojärjestelmien kehittäjäyritys on lähtenyt yhteistyössä monien kuntien kanssa miettimään tällaisia digitaalisia työvälineitä, jotka voisi tukea ja jäntevöittää vielä entisestään sitä tiimin työskentelyä ja ohjata sitä niin kuin toimimaan näiden rakennettujen periaatteiden mukaiseksi. Paljon on vireillä ja tulevaisuudessa varmaan vielä viriää paljon muutakin, mutta että tämä on tämmöinen ikään kuin alusta, johon voi kiinnittyä monesta suunnasta ja monenlaisilla erilaisilla teemoilla. Semmoista.